Otetaanpas aiheeksi haamuhiukkanen nimeltä neutriino. Joka sekunti kymmeniä miljardeja neutriinoja menee meidän nenän läpi. Me ei huomata niitä, koska ne ei vuorovaikuta melkein ollenkaan tavallisen aineen kanssa. Neutriinoita syntyy radioaktiivisessa beta-hajoamisessa. Atomin ytimessä on protoneja ja neutroneja. Aina joskus neutroni päättää muuttua protoniksi. Silloin syntyy elektroni, joka jättää kuplakammiossa tällaisen jäljen, sekä antineutriino, joka vaan viuhahtaa menemään kenenkään huomaamatta. Mutta jos neutriinot ovat huomaamattomia haamuhiukkasia, mistäs me edes tiedetään, että niitä varmasti on olemassa? No, vesimolekyyliin törmätessään neutriinot joskus saattavat irrottaa elektronin, joka puolestaan pongahtaa liikkeelle valoakin nopeammin ja aiheuttaa sinisen välähdyksen. Sen voi havaita Japanissa Kamiokande-laitteella.